Netti alkaa. Mitä vittua se Samuli laulat? Nyt on käynyt niin, että... Mä oon Toni. Tiedättekö te tämän katoteen? Kiitoni, koska nyt mä muumisen teille vähän jotain täältä paperista suoraan. Niin, ja sitten Action Man. Ja sitten meillä on täällä ohjelma. Ja sit sä katot tätä, jotain YouTubessa. Niin, se on niinku maailman kaunis paikka. Niin on. Ja sit kattokaas, kohta me mennään kattoo ohjelmaa ja sitten tietysti toi Kari pistää turvan kiinni ja me siirrytään. Toi on, kattokaa, puu. Se on puu. Siinä on, se on puu. Nyt tulee Tonin linkki. Moi! Kattokas tää Kallahti, tää on Kallahdin kenttä. Niin tää on hyvä alue, kattokas kun mä oon täällä puskessa sateenvarjon kanssa. Niin mä väisin niitä nuoria poikia, niin kattokas, nyt kun oli tää eka koulupäivä just tänään, niin kohta ne pääsee sieltä. Ja sitten mä vain kutsun ne tänne. Hyrrää. Niitä ekaluokkalaisia voi kuulkaa houkutella monella tapaa. Tää on ehkä yksi parhaittain, ehkä kolmanneksi paras vaihtoehto tää hyrrä, jonka saa tästä sateenvarjosta tehtyä. Niin tiedättekö te kun tosiaan, niin se toimii aika hienosti. Karenkin mä tällä pokasin. Yhdyssanavirhe. Joo, yksi hyvä tapa on kuulkaa tää, että paistaa kuulkaa aurinko nyt, kun kattokaa aika koulupäivä, niin kattokaa sanotaan, että mulla on auringolta suojaa, niin... Sitten oksasuoja eli tärkeä. Kuin viuhahdus. Elikkä, jos sitten saatte niitä ekaluokkalaisia mukaan, voitte mennä tänne pusikkoon ja käyttää kätevästi tätä sateenvarjoa suojana kaikilta ikäviltä risuilta, jotka voisivat raapia heidän sileitä ihojaan, niin kuin minunkin. No niin, ekaluokkalaiset olen hoidellut tältä päivältä, joten nyt voidaan näyttää sukkaa teille, koska mä oon semmonen. Ja mulla on semmonen. Mutta enpäs tiedä miksi hinkkaan itseäni tätä seinää vasten, mutta kuulkaa, mä lähden tästä kuulkaa nyt on takas johonkin hakemaan ehkä lisää ekaluokkalaisia, kun en mä tiedä tyydytyykö mä nyt ihan täysin. Mutta menkää sitten katsomaan Karin touhuja tai jotain. Mä menen, kattokas mun persettä vielä, eikö se oo kaunis? Kari, Toni, katso TV! Moi. Mä löysin vihdoin mun ja Tonin siis kadonneen lapsen. Hän on läski, tai no Samuli oikeastaan, mutta me kutsutaan häntä läskiksi, koska eihän läskiydessä ole mitään pahaa ja hän nyt vaan sattuu olemaan semmoinen. Mut eikö niin läski? Niin taidan taputtaa sua vielä vähän tässä ja sitten mitäs me nyt tehtäis tähän? Tässä ohjelmassahan en mä tiedä. Joo.
Meillä on nyt päällätyskilpailu Joo, niin. päällä. Mä en osaa päättää kyllä. Päällä. Tästä tulee kyllä jano. Mä en jaksa. Ei. Täytyy saada juoda. Päällä. Jano. Päällä. Mitä? Okei. En voi vastustaa. Mutta Okei. Itse asiassa tää on aika hyvä. Mitä nyt vaan? Siis voisit juoda kokonaan. Kyllä, joo. Joo. Ei paljon. Toni, voiko sä tehdä tätä lisää? Mitä? Toni, mä haluun noin sunkin. Voitin. Eikö hävisi? Toni, mä rakastan sua. Ai jaa, kiva, mutta mäkin suokari, mutta Samulia mä en rakastan enemmän. Mikä se on pappa? Mitä helvettiä? Ai jaa, mutta en mä oikeesti oo pettynyt. En mä oikeesti. Toni, katso. Ei ketään anselmia, ei oo. Toni, Ei. Toni, mä en ois uskonut, että sä naisia. Sä haluat naisia kaikkien näiden vuosien jälkeen. Toni, mä en tiedä, mä oon sanaton. Mä oon sanaton. Hiljaa Toni, mä luen. Hei Kari, älä oikeesti, ei ollut kenenkään noittenkaan. Ei, en. Hiljaa. Osallistuneet kesäkisään. Voit voittaa mahtavia palkintoja Tonin suusta. Kesäkisaan osallistut. Lähetä vastauksesi numero. Toni.on@homo.com. Ja kysymyshän oli, mikä on paskinta Tonissa? Aina mua pilkataan. Voit myös kommentoida jaksojamme YouTubessa ja Pappa